oksan kuvailua. Vähän aikaa. Talo. Takki. Puita. Trampoliini. Ihminen. Onneksi ei näkynyt. Kännykkäpussi. X-koulari. Kenkäpipu. Takkihuppari. Lippis. Kengät. Hanskat. Hui. Tota ei saa näkyä vielä. Vedänpä tätä päihkämistä. Mitä? Älä vielä tännekin vaan, mä Siis saattaa ehkä vähän näkyä vilaus, mutta ei se haittaa. Ei siis näy mitään. Aloitatko? Saas kuvaa? Saa. MR sensuroitu, vetää nyt päkkäri. Sattuu vaan.